Heipä hei vaan kaikki katsojat. Nyt meillä on kuule taas uusi. Onko tää rastileikki? Onko tää Jonna rastileikki? Tää on rastileikki ja tää on viimeinen tähän asti julkaistuista rastileikkeistä. Oi, no niin. Että tuoretta kamhaa. Underground Blossom. Katsotaan mitä täällä. Tuossa ensimmäiseksi mua kiinnittää huomioon, että sinähän on täysin vaan matkalakko jätetty heitteille. Kyllä. Eihän sitä voi tässä klikata. Kyllä sitä voi klikata ennen kuin starttia on edes painettu. Millä lailla sitä voi klikata ennen kuin starttia on lakanut? No, me tiedetään, että siellä on joku nyt sitten. No niin. Painetaanko starttia? Kyllähän me sitä painetta. Tuloko täällä junaa? Kato. Metro. Underground. Metroa pökkää. Aukeaa. Otanko minä tuon tuosta mukaan? Tuu nyt hyvä mies mukaan. Onkohan siellä joku tyyppi? Siinä onkin nyt kysymys. Nyt mä oon jo täällä. Jaha. Tää vaikuttaa pikkusen elokuvalta. Joo, tässä on selkeästi vähän eri tämmönen niinku piirrostyyli. Aikajanako tässä on? Tää on Crip Station. Chapter 1 on Crip Station. Juurikin joku näin. Joku tämmönen kukkanen tuossa lenteli ja lehdet. Kato, Rousko se siellä meitä odottelee. Roushan se siellä. Rousko on vauvan kanssa siellä. No mitä Rouse? Mm-mm. Onko sulla... Kato. Mehän ollaan tämä joskus nähty, tämän tyyppinen. Vastaava symboli kyllä. Avaudu. Mitä? Kuului ääni. Pitääkö tämä sammuttaa nyt uudestaan? Pitäisiköhän sun tietää, että mitkä niistä laitetaan päähän? Ahaa, että se ei ole noin vaan, että järjestelen niitä. Mä vähän luulen, että tässä on joku idea. Kerro meille jotain. Olen iloinen, kun olet täällä. This is my daughter Laura. Aha. Please take care of her. Laura on vaavivasta. Se sanoo, että minun pitää Laurasta huolehtia nyt. Kyllä. Onko siellä vaippaan tuommoinen... Voi ie, onko mulla vaippaanut sulle? Ei oo vai. Joku pitäis kietaa sitä. Matkalaukku. Nytkö se avautuu mulle? Lukko auki. Avaa tuttipullo ja kärpänekö sieltä tuli ja tulitikut. No niin. Panat vaippa. Vaippa kukkaa. Valot siinä pilkkuu. Ja mitä sä meinaat itse täti tehdä? Ikävästi muuten toi lastenvaunu niin tolleen takakenossa. Ei olisi ollenkaan mukava olla. Niin on. Siinä on kato isommat nuo takapyörät. Joo. Se on niinku pää alaspäin vauva. No niin. En tykkäisi olla siinä. Niin. Onko sulla asia? Totta kai sitä tympäsee. Annetaan nyt ensi alkuun maitoa. Päättyy se paskoo heti sitten, kun sä juotat sille maidon. Totta kai se paskoo. Nyt alkaa tulla kakka. Oi voi. Mistä minä sieppaan sen sulle, kato, lakanan? Kas siinä pulma nyt. Jaa. Pitääköhän mun lähteä täältä, jos ei tuolla nyt apua ole. Win a trip to Rusty Lake. Haluaisinko voittaa sellaisen? Onko tässä no niin. Olisiko oven ripaa tuossa? Miksi tuu sanassa on tommonen kiekura? Hyvä kysymys. En saa ovea auki. Käytänkö tulitikkuja? Ei auta. Heti vaan pyromaani vauhtiin. Välittömästi. Lamppu taas täällä. Siellä on kuule tämmönen... kato, tuossa on jonkunlainen koukku täällä alapuolella. Onko tuo, että se lähtee... Otetaan nyt ainakin tuo... Mitä? Et sä varmaan ylety sieltä kaltereitten läpi. Kato, kun tämä yksi kalteri on. Niin, mä tarvitsen siihen nyt narua. Tai magneetin. Magneetia saat irti tuo puoliksi rikkinäisen kalterin. Ei kun minä saan sen, kato tuolla nyt rautasahalla, minä sain täältä. Aha. Teleposti. Net sahataan. Sehän moi. Kato, onko tämä vaippa? Tämä on vaippa.
No niin. Kato se. Laura ei paskokas sinne. Niin. No, nyt mennään äkkiä laittaa sille vaipat. Kato, ei sitä viitti kukkaa haistella. Vaipat äkkiä. Klothia siihen housuille ja kiskastaan ne. No, avahan nyt ne jalakat, ei sit millään mahu. Pannaanko heti hakaneulalla kiinni? Noin, kato. Näköjään. Miten? Et oo tosissas. Heti pasko. Kato nyt läpi tuloa. Huono vai? Kato. Oi jettä. Se oli heti sonnassa. Kyllä. Kyllä melko sika. Nyt pitää etsiä joku, mihin tarvitaan avain. Olisiko siellä jotakin? Grip station. Heti kun ollaan metrolla taas. Aha, kello A, aika. Joo. Tickets. Onko täällä niinku ihan lukollinen tickets? Näyttäisi oleva. Jaha, terve. Mummeli siellä. Onko sulla asiaa? Nukkuuko se? Annetaanko kakka vai? Haistatko sinä siitä? Eikö? Pitääkö sinullakin vähän avustaa tuolla kalterisaalla? Ai että. Ei. No jos mä paukautan täällä kepillä vähän, että huomaatko sä minua? Kato. Oi että. Tökit mummo hereillä. Kyllä. Anna. Ticket to the next station. One coin please. Paska vaikka ei ole koli. Pieni hetki, menen etsimään. Siinä on roskis. No niin. Sinne ainakin se hait, kato kansiäkkiä päälle. Mennyt siitä kansi päälle. Miten, millä lailla kansi pannaan päälle? Ei näköjään mitenkään. Ei, se on nyt siinä. Haiskoot siellä. Mennään katsoa vielä. Tiketti kakkostahan mä en tietenkään saa auki. Avainhan on jo kulutettu. Sinne meni avain. Niin. Mutta mulla ei ole nyt sulle kuule. Annakko sinä hameesta vähän koltusta palloa? I'm glad you're here. This is my daughter Laura. Joo, tiedän jo. Uhuuko se muuta kuin this is my daughter Laura? I'm glad you're here. This is my daughter Laura. Please take care of her. Tässä ne on. Okei, okay, hän ei aio. Annappa mulle tämä. Joo, jotenkin sun pitäisi varmaan tietää, että mitä siihen syö. Joo. Mennäs tuonne vasemmalle päin. Niin, niin. Tämähän on jo kierretty. Kelloaika. Some items you can... Niin, se oli opetusta vaan. Kyllä. Voitko sä sille tehdä jotain siinä? Niin. Otetaanko tämmönen rautakanki ja väkisin vetästä? Tunne sinne niinku saumaa, tai siis... Niin kahvan kohdan ei varmaan kannata rautakankkeja tunkea vaan sinne niinku. Okei, ei. Ei tästä tuu hevon kukkua. Nyt pikkusen on heikosti värkkiä, kun tulitikkuhan me koitettiin jo aikaisemmin. Mites se paskaroski siellä? Voiko sille tehdä jotain muuta? Niin kato, kun se itekseen haisee. Jos minä tällä kepillä tämän kannen otan. Se vähän niinku heilahtaa tuo kansi. Jos minä tulitikun sinne nappaan. Ei. Kyllä, sinä poltit nyt paskat sieltä. Tulisiko sieltä puhas klot mulle nyt? Pannaanko nyt kansi päälle? No jäätte, lasta tuli kumminkin. No niin. Ja se noki siinä alhaalla, tai se tukee. Ei, mutta nyt tuota, mulla on lasta. Otetaanko lastalla se paperi pois siitä? Voitas on. Saisiko tällä sitten... Jaa, täällä kerrotaan meille jotakin. No tässähän se kerrotaan se juttu. Siinähän se kerrotaan. Tuommoinen kiekura ja torvin kiekura. Mennään takaisin. Tuommoinen ja torvi. Torvi kiekuraa pukkaa. Noniin. Tuommoinen... Torvi ja tämä. Avaudu. Onkohan se justiin päinvastoin nuo värit? Onko näin? Otetaan nää pois sitten.
Höh. Jotakin on pielessä. Näytä sitä mallikuviota. Noi! Hän kertoo meille, että vartin yli 10 on kello. Kyllä. Ja tässä on ympyrällä 2 tällaista ympyräistä. Kyllä. Mennäänpä vertaamaan tuota sen. Olisiko sulla ollut jotakin kerrottavaa nyt, kun perintökello on aukastu? Täällä oli muistaakseni se toinen kello. Onko se samassa kellossa? Onhan se. Tämä ei ole vartti yli 10 mun mielestä. Eihän se ollutkaan. Kato, tämähän jotain pyörittämään. Noniin. Junaako sieltä tulla tupsuttaa taas sitten? Näköjään. No sieltä tulee konduktööri. Avaa jo. Autappas mua vähän se. Ticket please. Joo, mulla ei ole vielä tikettiä. Mut siellä oli kolikko. Sä varastat konnarilta niin kuin tuon kolikon ja. Joo, mä menen ostamaan nyt. Nyt mennään lipputoimistoon. Tosi hyvä tolleen niin kuin. Ticket to the next station. Ole hyvä. One coin please. One coin please. There you go. Thanks. Have a nice journey. You too. If you ever journey anywhere. Aina se perus, niin kuin, että justiin lentokentää se turvatarkastaja sanoi, että hyvää matkaa. Kiitos niin. Samoin. Niin. Okei. No näin on nyt, että tämän raukan persuus on vielä haiseva. Kyllä. Pitääkö mun laittaa sille peitto päälle vai, että kukaan ei tiedä mitä. Ei anna mettää. Ei. Saanko mä sen tuttipullon pois? Ei. Se ja vaan nyt jää siihen. Meidän pitää kakkapeppuna lähteä kuule menemään. Tuukko sinä mukaan? Mä luulen, että sä jätät sen siihen. Jätetäänkö siihen ja... Hei Rose ja Laura. Niin. Pese itse Laura. Niin, pyykkis. Pese itse pyykkis kuule. Kyllä. No. No paina jo. Noi. Tervetuloa. Ei ollut lisää rahaa. Thank you. Have a nice journey. Thanks. No niin. Sä pääsit eteenpäin. Heippa. Hei. Tässä se mun rooli olikin. Heippa. Nyt mennään. Seuraava asema. Katsotaan, mitä tapahtuu. Se oli joku Grip Station, vai mikä tää oli tää? Joo, niin oli. Siellä on perhonen siellä vasemmalla. Tai tommonen oli. Olisiko mun pitänyt sitä huomioida? Ja sitten on Child Lane. No niin. Tää on niinku chapter 2. Perhonen, annanko mä sulle turpaa? Et näköjään. No niin, Child Lane lähestyy. Ei, Laura on kasvanut. Laurasta on tullut iso tyttönen. Joo. Täällä olisi tämän näköistä touhua. No, Laura, puhuppa mulle. I want candy. Niin, varmaan. I want candy. I want candy. Mäkin voisin haluta karkkia. Niin, mäkin voisin haluta. To this year. Voi ei, se sanoo, että sä oot jo... But I might have to. Ai. Please protect her. Also in the years to come. Nytkö se antaa sen väkisin mulle? Oikeesti. I want candy. Karkkia pitäisi olla. Niin. Täällä on kuulkaa ylällä tämmösiä palapelihommia. Kyllä. Onko nyt näin, että taas on tämmönen siirtele huvikses? Vasen alanurkka, puuttuuko siitä jotain, kun se vilkahtaa tolleen, kun sä klikkaat jostain? Niin, kato, tää on nyt sitten niin, että se ei olekaan siirtohomma. Pitääkö sinne ensin valita joku, mikä sinne voisi kuulua? Mä luulen, että sun pitää löytää siihen joku, mikä sinne kuuluu. Ahaa. No sitten ei se ollut sellainen. Katsotaan tuo vastaava toinen. Puujuttu. Onko täälläkin, että etsit paikka? Ei ole.
ei ole näistä mikään ratkaisu. Meidän pitää löytää nyt sille. Fauni on täällä ja lukittu puhelin. Ei auttanut kepillä vääntää. Ei tällä kertaa. Ei. Mennään katsoa nyt eteenpäin. Jaha, lisää. Kato, täällähän on näitä tauluja vaikka kuinka. Tästä ei puutukaan mitään. Ei. Että onko nyt niin, että... Mikähän tässä mahdollisesti on? Koska täällähän sä et pysty siirtämään, kun ei ole olemassa tyhjää kohtaa. Ei olekaan. Ehkä näihin tulee myös näihin harmaisiin tässä näin. Aa, se voi olla muuten. Mm-hmm. Ja sitten vastaava täällä. Täällä on iin näköinen kuvio. Eihän me sitä voida katsoa, että näissä olisi joku kuvio. Eihän tuolla... Täällä oli allaalla. Jos on erilainen. Ei. Ja tuokaa ei aukea. Mm-hmm. Mutta faunia, sinne ei päästä. Aina vaan lisää, kato näin. Tämä on se sama justiin se sivu, missä sä äsken olit. Ai jaa. Tässä on nyt juliste, joka on tyhjä. Toinen Kyllä. juliste, jos mä haluaisin sen kerätä siitä, niin mä ottaisin tämän. Aivan. Too big. From small to big. From small to big. Mikä on pienin? Okei, eli mun pitää nyt valita. Mikä näistä on pienin? No, kyllä kai tämä on pienin. Sitten sanoisin, että tuo olisi seura. Mitä sä big. Selität? Pienin. Jos tää pitää verrata, että tämä nimenomainen pyramidi. Vai pitääkö näistä niinku missä koossa ne tässä nyt näyttävät olevan? Mites jäpähä? Onko sekin yksi vai? Oli. No sitten on tämä. Sittenhän meillä on tuota kameeli. Ja Kyllä. sitten, no nyt minä en osaa sanoa, ehkä tuo. Ei ollut. Lähdetään liikkeelle. Tuo. Hattu. Leija. Kameli. Kameli. Onko lentokone pienempi kuin Kyllä. tuo? Ja sitten aurinkoinen. Banaania väännät naamaan. Tuolta tuli. Hieno hymy kyllä hänellä. On hyvin banaanimainen. Okei. Okay. Sitten meillä on Newspapers Photoservice. Onko ihan näin, että siihen päästään avaimella? Onko reijän näköinen hieman eri? Hetkisesti, jos laitetaan ihan tappi. Tappi. Ei ollut. Noniin. Nykistän hetkeksi itseni ja niistän sillä. Ole hyvä. Kiitos. En halua vielä sinne, kun haluan. Kato. Täällähän on Mr. Ouli. Katsotaan tämän... matkustajaisen lukitusjärjestelmä. Hän haluaa nelinumeroisen. Käymme tutkimassa sitä. Onko olen palannut. Any news? Onko sen taskussa jotain? Yritin tuolta. Joo. Hän ei halua. Tuossa joku valkoinen. Mikä hän on? Poster. Hei, täällä oli meillä kuule semmoinen tyhjä sivu. Laitetaan Kyllä. siihen. Tuohon laitetaan posteri. Rullaa. Mene sinne nyt. Pitääkö olla liimaa? Jotain kiinnitysainetta pitää olla. Jaa. No entäs jos mä laitan tuonne pohjalle vaan tuommoisen painavan klintu. Ei, se tarvitsee nyt liimaa. Hyvä. Hei, se yksi jäpä puhui, että any news ja siinä on newspapers photoservice. Pitääkö sun vie siihen newspaperisi? Niin. Mistä mahdollisesti? Sieltä kopista, kunhan se saa auki jotenkin. Joo. Täällä on kellonaika. Kovin haluamme siihen yhdellä merkillä. Joo. Katsomme seuraavaa. Mr. Owl minua kiinnostelee. Tähänkinkö halutaan jotain? Kokeillaan laittaa tämä tuohon. Sehän ei siihen millään lailla mene. Tickets... Täällä kolmio, tämmöset -4. Aivan. Hei, tiedätkö mitä? Meillä on 9 juttua.
Missä muualla oot nähnyt 9 juttua? Tässä keskellä aina. Kyllä. Että onko ja siellä on, kato, kolmio ja ympyrä on noissa. Niinhän se onkin. Eli nyt halutaan kolmio. Niin ne on keskimmäiset. Toi. Onko tämä plusmerkki? En usko. Eli sitten mennään pois vaan tästä. Näin teemme. Ja sitten se sanoo, että ota pyörylä, niin nurkat. Tuo. Ja sitten se sanoo, että ihan tuommoinen tuolla lailla niin kuin pysty suora. Kyllä. Jota emme vielä havaitse. Havaitsemme. Millä lailla? Siinä on selvä pystysuora. Aseman puolimmäinen. Millä lailla? Siinä on alhaalla, just 5 milliä oikealle hiirtä. Siirryt vasemmalle. Alhaalla keskimmäinen kuvio on pystysuora. Meinaatko sä tätä? Niin, se on se pystysuora merkki, että tämä on niinku... Vai mä unohdin jo! No niin, nurkat! Näin voi unohtaa. Ei se mitään. Ja menemme ottamaan nurkat hyväksymään. Mm-hmm. Ja sitten me tarvitaan kulmittais. Ja sehän on tossa ja 2 laitimmaista. Niin saammeko ihan, kuulkaa, mitä? Katsopa sitä sun yhtälöä. Miinus. Niin. Ja tää on kuitti. Kyllä. Kiitos, sainko postin? Sait tiketin. Mutta olisin halunnut mielelläni heidän kanssaan hieman haastella. Jos minä ihan sahaan sinulta pään, ei onnistunut. Pitääkö plastaroida sinun uusi pinta? Ei. Mihinkään tämä setä on menossa? Onko nyt näin, että minä lähden tästä? Onhan täällä paljon ratkaistavaa vielä. Niin onkin. Kato niinku tämä esimerkki. Mikä se oli vanha purkki. Voi ie, me laitetaan se posteri purukumilla kiinni. Purkka tuonne. Meetkö purkka sinne? Se on varmaan aika kuivahtanut purkka. Onko? Voi ie. Veikkaisi. Muistutan, että Laura halusi karkki. Kelpaisiko sille purkki? Annaanko vanhaan purukumin Laura? No, kuule Laura, mitä sanot, jos pelkäällä purkalla menisit? Kyllä hän alkoi jauhamaan. Hyjettä oloko, oikein kylmät värreet tuli, että miten se saattoi. No niin. Avain, sopisiko se tuohon? Aivan. Puhelinnumero. Meillä oli sellainen, sinne pitäisi laittaa dollaria. Me tarvittiin numerojuttu jossakin. Aivan. Se oli niin tämä. 4 numeroa tarvitaan sinne. Että onko se sitten peräti tässä sanottuna jo? 2143. Mä luulen, että tuohon pitää syöttää joku niin numero. Minäkin ajattelin. Niin minäkin ajattelin, mutta eihän tuossa tiketissä itsessään ole. Ei. Mites, olisiko Laura syönyt tarpeeksi sitä purkkaa vielä? Ootko kyllästynyt jo? No niin. Nyt sulla on märkä purkka. Mennään purukumilla laittamaan hosteri. Plats ja siitä tuonne. Miten komea! Hirveän komea! Sparkling eyes on kyllä niin hienot silmät sulla. New bracelet smile. Ahaa. Eli pitäisi lahjasta saada new bracelet, niin olisi price. Ei. Ei. Sä ratkoit sitä jo pitkään ja sitten sä klikkasit väärin. Okei. Mitä lukee tällä hetkellä? Sparkling eyes, näin. New bracelet. New year. Large eyes. Bigger smile. Surprise. No niin. Kato. Oi,
Yllätys on aivan. Kato. 5314. No, tulipa siinä nyt annettua puukosta. Kyllä. Mennäänpä soittelemaan. Sulla ei ole kolikkoa. Kato, voi jee. Missäs Laura? Eihän tästä nyt millään lailla saisi niinku hakattua. Ei. Ootko Laura jättänyt ihan minne? Anna kolikko edes. Ootko Laura hylännyt? Missä Laura on? Kerro. Ei, hei Laura. Laura. Sunhan piti huolehtia siitä, että etkö se ole sinä, joka se hylkäsi. Niin, mutta kato. Siellä se on leikkimässä. Siellä se leikkii. Mitähän me sulle annettaisiin? Any news. Joo, sulle pitäisi antaa sitä uutista. Missäs Laura nyt on? Siellä. Sä oot Laura aika ärsyttävä. Sä on ärsyttävä. Missä? Niin aivan. Se on mennyt hukkaan. Olisiko se tuolla kiivennyt jonnekin tauluun tai lampuun tai... Ei. Johonkin se on kiivennyt, kyllä. Laura! Oi sun kanssas, Laura. Niin. Mihin tarvitsen tuota tankoa? Minä haluaisin tuon luukunkin tuosta auki. Ethän sinä vois olla toisesta päästä avaa, ja ei tietenkään. Ei se oo. Eikö sulla ole mitään siellä väliin? Kato, naisilla ruukaa olla tuota käsilaukussa. No niin, kato, minkä se on ottanut tabletin tai pala. Jees! No niin. Glass-paneeli. Pannaanko sinne, mistä meiltä puuttuu? Kyllä, mielellään. Me pannaan se tuonne, kun se sopii sinnekin kivasti. Nui. No niin. Mutta sitten. Sittenhän tästä vasta iloksi muuttui. Koko appa puu. Nui. Hyvin sulla menee. Joo, ei välttämättä aina, mutta... Ei aina tietenkään. Nui. Sitten meidän pitää saada tuonne ja oota, pitää hahmottaa. Tässä on jotakin hämminkiä, puu menee täällä, tuolla menee ainakin väärin. Viiva menee, tuossa ei oo jotenkin. Tuossa jotenkin katkeaa, miksi? Joo, kun sä äsken käänsit sen palikan. Noniin. Onko täällä ylhäällä aika puenosti? Joo. Ja tänne pitää se sininen saada ylhäällä. Kato. Tässä niinku leijuu ohi. Ei. Tässä on jotakin näin päin. Kyllä. Vielä on kaksi palikkaa pielessä. Joo. Yrittelemme etsiä. Tässä on jotain hämminkiä. Kyllä. Kyllä. Yksi palikka tuolla pielessä. Tuolla on joku kummallinen. Kato, siellä saadaan kunnon veivi. Hyvä. Ole hyvä. Mehän veivataan tuota... Eihän se nyt voi olla tuohon. Ei ole. Minkälainen se ei se ole tuossa tuommoinen. Mutta täällä pitäisi olla jossain sellainen, mitä saa veivattua. Tuohan se on. Tällähän juuri se näin. Tällähän se veivataan. Ja mitäs se on? Newsit. Anna newsit. Pitääkö tämä veivata vielä vähän? Fotoservice. Anna newsit. Mm-hmm. Kiitos. Äkkiä karkuun. Hei. Yksi halusi se news. Joo. Noi. Aukasisitko sä sen luukkus, jos sä luet? Jaa. Suitcase found. Ettei ole tämä suitcase.
Holiday season, hotel renovation, Perth Mass, factory open. Jotakin on pielessä. Ageless. The station opening, painting lost. Niin. Onko täällä laukussa se, mikä me ensin nähtiin, niin onko siellä joku taulu? Factory, onko näiden paikka jotenkin kummallisesti? Joo, ei ole taittaja kyllä ollut ihan. Joo, suitcase found. Pitäisi saada jotenkin tuota muutettu. Factory open, missä täällä on? New station opening. Saako näitä vaihettua? Vai otsikkoja? Otsikkoja saa vaihettua. Kyllä. Painting lost. Olisiko tuo painting? Ageless dokki. Aha, pitääkö päittäin vaihtaa sitten? Sä raahasit vähän huonosti. Okei. Okay. Birthday massage. En kyllä tiedä vielä yhtään, mihin mä tämän laittasin, mutta ageless. Ei nyt tainu olla synttärihieronta kuitenkaan. Ei. Ai, onko, lähteekö se erikseenkin? Ah, pitää. Ei, kun sä sanoit massage. Sanoinko mä? Ai ja. Joo. Sanoin väärin. Suitcase found, factory opened. Hotel renovation, ageless Ross, holiday season, painting lost. Mitä mä vaihtelen täällä ihan sikisoki? New station, siellä on oikea. Suitcase, hotel renovation. Johnson. Onko se hotelli se oikea alaluku? En tiedä. Holiday kyllä season. Pitäisi tietää. Tämä ei ainakaan ole factory. Oh, tämä on factory kuin bird food. Kyllä. Birthday massacre. Holiday season. Eihän se tämä sitten oo. Ei. Jossain vaiheessa tässä pelissä sä jotain holiday-juttuja koon mukaan vaihtelit. Koiran oikein. Factory on kyllä oikein. Station on oikein. Painting lost. Tämän näköinen painting siellä oli. Ei se ollut painting. Eikö? Ei. Oliko se? Se liittyi lomiin tuo taulu. Niinkö se oli? Kyllä. No sitten pannaanko tämä sitten noin? Sitten tämä tuonne. Kyllä. Okei, mitäs sä nyt haluat mulle kertoa? Se nosti se ylemmäksi sen lehden. Anna taskusta pois. Taas mä sain pikettiä. Mutta annaks sä mun mitenkään vaihtaa näitä numeroita? Kyllä sä annat. Mm-hmm. Mikähän siinä on ideana? Sä sait kolikon äsken. Mennään ainakin tuota tiketti ostamaan taas. Sulla on jo tiketti. Mitäs mä haluan? Kato, kun ootas nyt. Mihin minä halusin? Puhelimellahan mä halusin soittaa. Kyllä. Tuonne raha. Eiku, ensin tämä pitää nostaa varmaan. Ei pidä. Raha sisään. Noin. Sitten tämä ylös. Ei se nouse ylös. Numeroiden kohdalta. Häh? Pitääkö numerot kirjoittaa ensin? Klikkaapa siitä. Okei. Okay. Ja me laitetaan siihen 5. Sitten me laitetaan 3. 1. 4. No niin. Nyt se vasta aukes. Onko muka näin? Eikö aina puhelimessa ensin nosteta toi juttu? No en tiedä. No joo. Hello, no. I am glad you called. Joo, olen iloinen, kun soitit. The mother, I will come get her. Niin? She knows. Hän tii. Looking to the eyes of your. Linnun silmiin. Kyllä. Lintuhan meillä on, niin kuin hyvin tiedämme, niin. Kierräpä huonetta ympäri. Lintuhan meillä on. Ouliko? Kyllä. Katsotaan silmiä. Mitä? Onko sulla jotakin?
Jotain tapahtui kyllä. Mitä tapahtui? Siinä tapahtui. Tässä. Kato, auennut oikealta. Mutta se ei liiku. Miten sä saisit vähän kammettu? No nytkö me käytämme vähän järeämpää? Kyllä. Järeämpää. 8827. No niin. Äkkiä tuota mennään kaverin laukulle. Millä lailla tätä käännetään? Pitääkö mennä alakautta? Jos taitaa nollaan päättyä se juttu. Mikäs se oli se numero? 2. Se menee 0 ja 9, mutta se ei mene ympyrää. Juuri näin. No niin. Aukea laukku. Kamera. No niin. Me saatiin pöllittyä siltä kamera. Todellakin. Okei. Eli tuota, mistä me haluamme ottaa kuvan? Sehän olisi joku fotoservise jossain. Niinhän olikin. Saammeko oven auki? Mistä haluamme kuvan? Can I take your photo? Yes. Ai että. Mitä sä omasta naamasta sota? Vieläkö sä otat? Jotain tapahtui. Mitä? Laura on vähän järkyttyneen näköinen. Tuli pimeää. Jaha, siellähän on Albertti omana itsenänsä soulina. She has to come with me. Oh no. The girl is on her own. Elikkä otetaan, mikä sorsa tämä nimi olikaan? Rose. Rose otetaan mukaan ja tyttö olkoon itsekseen. Siitähän kyllä se lähti sitten. Sillä lailla. No, Rose. Vähän sai traumoja kyllä. Äiti, what is happening? Anna mulle raha, tämä näin, niin saadaan kuva siitä soulista sieltä. Niin, ei se anna. Voi raukka. Elämä on. Elämä on. Mami. Mitä tapahtuu? Miten minä lohdutan sua? Älä klikkaa aina niin kuin, että dialogi menee loppuun. Ai, se sanoo muuta. Saatko se kameran silti? Et, okei. Okay. Never mind. Okei. Okay. Meillähän on nyt sitten sellainen tilanne, että täältäkö me ei olla... Tässähän meillä ei ole palikkaa vielä. Se ehkä on täällä. Mutta meillä ei ole kalua tähän. Mistä saisit sen? Niin. Ja kato, täällä on tapahtunut joku muutos tässä kohdassa. Sieltä tuli se kahva sulle silloin, kun sä itse... Aivan, niinhän se olikin. Eli me tarttettaisiin nyt tuohon palikka. Vieläkö sä luet sitä lehteä vai olisiko sulla muuta asiaa? Kyllä näyttää olevan mielenkiintoinen lehti. Kyllä. No heipä, hei sitten vaan. Mihinkä te lähitte? He lähti käsiloppu nyt pois. Ainakin jäi. Kato, nyt saadaan vähän vehkeitä. Mitä sulla on lukemana? No niin, hyvä ystävä. Toivon, etten olisi joutunut jättämään häntä. Minä rakastan tytärtäni enemmän kuin mitään tässä maailmassa. Mutta minä tiedän, me molemmat joudumme seuraamaan omia polkujamme. Pidä tämä kello lähelläsi. Se tulee suojelemaan häntä tulevaisuudessa, Rose. Jaaha. Kyllä. No niin, se oli siinä. Eli... Kello 12.
sehän on mennyt nyt tuonne sitten se tyhjö. Mikäs sieltä tuli? Filmirulla. Saammekos nyt kehitettyä sen ihan pika-pikaa tuolla? Fotoservisessä varmaan. Lyödään pöytään tollane. Mitä? Laitaanko se sinne laatikkoon? Noin. No niin. Mielellään hyvin pian sitten takaisin paluuta. Pikkaa siitä keskeltä. Tai kylttiä tai... Come back in 20 minutes. Ai come back. Kuiskas oikein. Mulla olisi siis tiketti seuraavaan paikkaan, mutta nyt mulla olisi ruuvi meissä. Eli mä saisin nyt ne auki ne... Mm-hmm. Ne tuota neljä ruuvia. Taikka noita pultteja. Kyllä. Hienosti lähtee pois. Lähtisikö, tulisikohan täältä se yläkerran taulu palanen? Tuli. Olisiko näin? Lähdemme asettamaan häntä tuonne. Okei. Nythän on niin. Että onko tässä nyt sellainen tilanne, että... Niin. Että. Eihän tässä ole joku vesiraja. Kyllä siinä vähän näyttäisi olevan vesiraja. Tämä on se hotelli. Joo. Näin. Sitten. Noin. Siinä on tuo. Missä kohtaa sä menet? Tuossa kohtaa. Ei. Noin. Pellissä on yksi palikka rikki vielä. Jotakin tässä on nyt pielessä vielä. Huonommin meni. Menikö huonommin? Meni. Tässä mä otan ne aina ensin tuohon hotellipalikkoihin. Koska hotellista sä tiedät, että ne on niin kuin pakko olla sillä, että hotelli on kasassa. Tosiaan hotellissakin sulla on vielä jotain ajaa. Hajotit sitten hotelli. Näin teet. Ajattelin tehdä sen. Kannattuko? Ei välttämättä. Hyvä. Sua se keltainen osuus on melkein, mutta jotain on pielessä. Oi hyvä. Hyvä. Vielä yksi pala. Hetkinen. Noi, joo hyvä. Nyt on keltainen osuus niin kuin pitääkin. Joo. Asemassa alanurkassa on jotain pielessä. Hyvä. Nyt on kolme alimmaista riviä vissiin oikein. Okei. Sitten katsotaan näitä. Why? Muista, että ne pyörii moneen suuntaan. Täältä pitää tulla nyt vaaleanpunainen kuitenkin tähän. Hyvä. Ai ai ai. Lärikko hotellia. Okei.
tässä ei mene millään lailla oikein. Ei niin. Hyvä. Noin. Hyvä. Ylärivi on vielä. Hyvä. Tossakin vähän heittoa, mutta... Niin on. Hyvä. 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 Saamme kelloon toisen viisarin. Todellakin. No niin. Laitammeko hänet sinne? Mm-hmm. Ja nythän me haluaisimme jonkunlaisen kellon ajan. Kyllä, jotain me tiedämme vielä. Tiketti, ruuvimeisari on käytetty. Tai itse asiassa tiedetään. Kyllähän me tiedetään tästä kellosta, mitä se kello Golden Piece sanoo. Patsi muista, että 20 minuutin päästä piti olla valokuvien valmiita. Aivan. Mennään katsoa, olisiko se kypsänä. Kato, siellähän ne on. Mm-hmm. Kato siellä, se on se sorsa. 5 yli 4. Kyllä. Kaikki on aina sorsia. Kyllä. Ja hänhän on niin kuin siis hyvin tunnemme niin. Niinpä. Valokuvassa sorsa tuli hakemaan. 5 yli 4 kuitenkin tietää, että se käy lätkäsemässä nytte. Näin. Noniin. Joo. Tuletko takaisin siellä? Ei, se haluaa nyt meidät mukaan. Hyvä, sulla. Ollaanko me kaikki tehty täällä? Sulla on tiketti, Laura on tuolla patsaan sisällä kyllä, mutta... Tuuuko sä Laura mukaan? Tuu. Hän haluaa jäädä sinne. No, hyvästi Laura, olen menossa. Hei hei. Heippa. Ja mehän lähdemme hyvillä mielin. Eteenpäin. Tikettiä sulle. Avaa se leuka! Älä raahaa mitään. Klikkaa vaan yhtä pihtiä. Tyhjä tasku. Sano Mind jotain meille. Mind your gap. Mindaa käppiä nyt. Kato ku... Siis... kato, esimerkiksi Briteissähän ne sanoo aina ennen metroon menoa, että niin kuin mind the gap. Että ei saa tippua sinne oloon. Joo, joo, okei. Okay. No niin. Tässä ollaan nyt 2 ensimmäistä pysäkkiä käyty katsomassa, mitä kaikkia siellä tapahtuu. Ja tuota, ensimmäinen pysäkki, jos muistatte ulkoa, muistatteko te? Minä en ikinä muista, niin sen nimi oli Crib Station. Siellä oli se pikkuvauva. Ja sitten oli Child Lane, kun se oli kasvanut pikkusen enemmän. Tässähän niin kuin, eräs henkilötarina etenee koko ajan. Mutta kiitos kaikille katsojille ja kiitos Jonnalle ja nähdään seuraavalla kerralla. Hei hei!